museossa. Vipsa ja hänen perheensä menevät museoon. Isä, onko tämä museo? Tämä on kuin onkin museo ja täynnä vanhoja tavaroita. Noin ikäloppujako? Niin, ja minuakin vanhempia. Oo, tosi vanhoja. Yhteen huoneeseen on koottu kuninkaan ja kuningattaren omaisuus. Vau, kertokaa heti, missä se huone on. Entä kiinnostaako huone, jossa on oikea dinosaurus? Vau, dinosaurus! Hei, rouva possu. Hei, neitikani. Montako lippua saa olla? Yhteensä 4 lippua, kiitos. Dinosauru! Sille 5. lippu. Pipsa haluaa nähdä kuninkaan ja kuningattaren huoneen. Vau! Dinosauru! Mutta Jyri haluaa nähdä oikean dinosauruksen. Kuulehan, Jyri. Seuraavaksi mennään katsomaan dinosaurusta. Pipsa, näitä upeita esineitä kuningatar käytti ennen muinoin. Tämä on kuningattarelle tehty tuoli, nimittäin valtaistuin. Se on kaunis. Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, tepä sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Jyri, täällä on dinosaurus! Dinosauru! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Dinosauru! Jyri kuvittelee olevansa suuri dinosaurus. Dinosaurus tulee! Apua! Apua! Dinosaurushuone on Jyrin lempihuone. Minun lempihuone on kuninkaan ja kuningattaren huone. Osaatteko arvata, missä huoneessa isäpossu viihtyy? Kerro meille, äiti. Semmoisessa huoneessa, missä on kakkuja. Isäpossun lempihuone on museon kahvila. Ei kun kimppuun. Hyvä isä. Täällä minäkin viihdyn.